Tein tässä reenin välissä ajattelin esitellä tämän Blandan suurehkon fitnessgymin. Ollaan tällä hetkellä täällä fitnessgymin länsipuolella. Täällä on tää heavy duty gymi ja täällä on niinku tanko ja sitten on toi leuvavetotanko. Ja tätä tankoa voi tietysti käyttää vähän muuhunkin kuin vaan kyykkyyn. Heavy gymin tää toinen osasto täällä eteläsiivessä. Tässä on nämä käsipainot. Löytyy ihan pienestä, jopa 15 kiloa CrossFit-puoli. Täällä on näitä kahvakuulia ja sitten on tällaiset puolapuut ja pukkihyppelyäkin saa harrastaa. Ja eihän tää tähän lopu, vaan sitten täällä on wellness-gymi. Tämmönen pyörä ja juoksumattoja. Niin, eikä tää lopu taaskaan vielä, vaan se itse wellness-gymi. Mennään katsoa se wellness-gymi. Tultiinkin ihan tänne ulos asti. Täällä on jacuzzi. Ja melkein unohtui ehkä yksi oleellisen. Sauna tietysti. Ja Harvian kiuas. Ei huono. Tänne siis kaikki.